Joo. Sitähän on messulta kotiuduttu. Nyt lähdetään hakemaan voeta kaapasta. Voeta pitää lähteä kaapasta hakemaan kun... Voeta kaapasta hakemaan kun... Ulos niin nainen rotissa, ei hyvää päin. Nainen rotissa. Elähän nyt kyllä maailman mikäs? Paras kuski. Mikäs jälki se tuli kaalla? Tuommoinen jälki on itikka on kulma purasu, kun oli reisussa. Itikka on mukaan purasu kaalasta. Oi, itikka. No, minä vähän purasin tuossa. Pitihän sitä vähän purasta. Näkyykö, että tulee? No en tiedä, se on kuskin tehty. Niin, mutta kun se penkki on niin eessä, minä en oikeesti näe. Niin. No, se... Onneksi mä oon maailman paras kuski. Maailman paskin kuski. Maailman paras kuski. Joo, se on tota... Tämän vuoden messut on sitten ohi ja... Loppu. Sitten kalastellaan ja... Kuhho on nyt vetty. Tähän on joku ollut. Jotkut on siellä ollut tuota... Hiekko on vähän persereijässä ollut, kun kuhia on tässä vetty. Semmonen oli jollekin mielipahoa aiheuttanut, kun joka heitolla on kuhaa kiinni. Niin, se on vähän, että... En tiedä sitten, että mikä se kalastuksen tarkoitus on, että pitäisikö minun mennä semmoiselle... Pitäisikö minun mennä semmoiselle alueelle sitten heittelemään, missä ei ole kaloja, niin... Alakun kanssa siinä olikin tosi vaikea, että pitkään meni, että löytyi se kalapaikka. Hyvä kalapaikka tuossa, niin sitten naristan, kun kaloja tullaan. Oho! Ja sitten naristaa siitä, kun kaikuluottata. Ei saisi kaikuluottata käyttää. Kuka siellä nyt on narissuttaa? Joku narissu. Eikä. Kaikuluottata ei saa käyttää ja pitäisi ilman sitä kalastaa ja sitten ei joka heitolla. Ei voi olla kalaa kiinni joka heitolla. Mä sitä ampas se. Käyks mä vai käyks sä? Käyks. Minä olen tässä miettinyt sitä, että... Minkälaista se pitäisi sitten se kalastus olla, kun ei... Kaloja ei saisi tulla ja kaikuluotonta ei saisi käyttää. Se pitäisi ilman kalastaa. Minäpä kerron. Pottokoirapä kerrottu yhden jutun. Minä tulen kalastamaan kaikuluottamalla aina. Ja silloin tällöin kalassa, siinä on kalaa saattaa olla kiinni joskus ja joskus se saa, ei saata olla kiinni, mutta tuota... Kaikuluottamme. Se vaan nykyaikana se elektroniikka kuuluu kalastukseen ja minä tuskin ainut ihminen on tässä maassa, että kyllä se kaikuluotta alkaa olla jo aika monella ihmisellä, että tuota... Ja se ei, eikä se tie autua, että vaikka se on, niin se kaikuluotta, että tuota, se auttaa kalojen löytämissä, mutta se opettaa myös kalojen tuota käyttäytymistä paljon, varsinkin talvella. Mutta se ei tie autua, että se on kirkossa kuulutettu ja kuulutettu homma, että joskus joudut pitkän päivän ehtimään ja ajamaan. Ja kaikuluottankaan ei näytä kaikkia kaloja, mitä sillä veessä on, että ja viistoluotta, niin kuin monella on, joilla on semmoinen käsitys ollut viistoluottamista, että kun siinä kun ollaan, niin se viistoluotta, silloin kun ollaan paikalla, niin viistoluotta ei näytä hevon vittua, että viistoluotta on semmoinen, että sen pitää se venne olla koko ajan liikkeessä, että sille niin jotta. Että silloin kun ollaan pysähdyksen, niin viistolla ei niin sivulle, vaan silloin nähdään ainoastaan venne alla. Mutta meikäläisillähän se nyt on ihan sama, että kehotan niitä, tämä nyt on periaatteessa tämmöinen viesti vaan, että kehotan niitä, jotka tuommoisista asioista narissa on, niin vaihtamaan kanava tai katsoa sitten vaikka jotain luontodokumenttia tai kalastusohjelmia tai ihan mitä vitun tahansa muita kalastusohjelmia, nimittäin minä en
minä en todellakaan tule muuttamaan tyyliäni kalastuksessa, että minä kalastan sillä tyylillä, mihinkä minä olen tähänkin asti kalastanut, ja siihen kuuluu myös kaikuluotta. Ja näin poispäin. Mutta mietityttää välillä kyllä aina, että mitä vittua ne ihmiset on syönyt, kun ne tuommoisia kirjoittelee. Mutta semmoista se elämä on. Semmoista se tahtoo olla. Mutta ei tässä sen kummasempia. Jatketaan hommia ja kalahommia ja muita hommia ja poruskutellaan eteenpäin. Ja näin nikkästi kutitellaan vaimoja. Kutitellaan vähän vaimoa välillä ja välillä kiusattaa ja kaikkea siltä väliltä. Mutta messulla oli tosiaan kiitos kaikille, ketkä kävi messulla, että oli tuossa porukkata ja paljon kävi porukkata jutuilla ja tuota näin poispäin. Niin paljon on tässä messuja, mitä on pari vuotta kierrellyt, niin paljon on tavannut porukkata siellä ja tuota, uusia tuttavuuksia tullut ja näin poispäin, että väsyttäviä reissuja tosi on, että aina kun seissu on sillä päivät ja juttelilla pitkin päivät, niin väsyttäviä reissuja, mutta tuota, ihan mukavata vaihtelua, että ei sinällä. Ja seuraavat messut on sitten veneen messut tuossa, että se pitää odotella ensi vuoden puolelle mennä, että seuraavat sitten messut on eissä ja näin nikkästi. Kohtahan se vaimo tuolta tulee persiinneen sisään. Siellä. Oho. Piarumpiästi tyttö tuossa. Onko se tytöllä perse pyyhitty? Onko se tytöllä pylly pyyhitty? Tänä iltana on vähän että hölökyn kölök. Hölökyn tää kölök. Kääntelit sä tätä? Täh? Kääntelit. Kääntelihän minä. Näin sitä lähettää sitten kotiin ja kohti. Kotiin ja kohti tästä hurrutella. Iltapalloa lapsille antamaan ja sitten tuota pikkuhiljaa itsekin sitä lähdetään nukkumaan ja vähän vaimoa sinä sitten kutitellaan ja vähän tuota niin vähän kutitellaan tuota ja kevyyttään selässä siinä yötuntena. Pitkät päälle ajoitu. Pitkät päällä vain. Vaimonkin. Eikö näy kuukkoa? Ei oo kuukko nyt taivaan. Niin nyt ei tajua näkyä kuukkoa. Varmaanko näkyy? Joo. Aha, sielläkö on? Voihan se laulakin, äiti ei vaan näe kahtoa taaksepäin. Äiti ei niin. No meidän pennut tuolla ei olekaan. Ei ole kuin nuo, että Jonna ja Jonna. Ei nuorempia kuin vanhempia. Jonna ja tuolla. No niin, nyt ollaan kotona. Siinä tuli kuvattua video, niin kottoon lähettiin ja kottiin tuli. No mutta niin. Ei muuta kuin näin kuvia tunnelmiin. Nyt ollaan kotona. Himassa ollaan, hommat jatkuu ja meikä kalastaa luotaimella. Haistakaa vittu, ei hei. Eiku, nyt lähdetään.